Bearded Villains on tosiaan partaisten miesten veljeskunta, joka pyrkii edistämään oikeudenmukaisuutta ja parantamaan maailmaa. Ja meillä on nyt tässä paikalla kaksi jäsentä. Kapteeni Samu Tuhkasaari, huomenta. Hyvää huomenta, hyvää huomenta. Ja Prospect-jäsen Ville Arponen, huomenta. Hyvää huomenta. Järjestö toimii tosiaan Euroopassa lähes joka maassa ja perustettiin Suomeen viime vuonna. Niin kerro Samu ihan, että mikä tässä on ideologia taustalla? Tämä on lähtenyt Yhdysvalloista 2014 ja siellä tämmöinen meidän presidentti Frederick von Knox ensin perusti tämmöisen Instagram-tilin ja rupesi postailemaan sinne parakkaiden miesten kuvia. Ja tarkoituksena on lähtökohtaisesti saada partaa hyväksytymmäksi osaksi yhteiskuntaa. Äsken tuossa teidän uutisankkuri juuri pohti samaa, että kun tämä mun työ on vähän tällainen. Ja tähän on haluttu lähteä tekemään muutosta, että se on biologia, miehelle kasvaa parta. Miksei miehellä voisi olla parta? Aivan. Se on lähtenyt sieltä liikenteeseen ja pikkuhiljaa sitten kasvanut tämmöiseksi maailmanlaajuiseksi veljeskunnaksi ja herrasmieskerhoksi, joka tapaa toisiansa ja tekee erilaisia hankkeita. Tässä on myös ideologia taustalla, eli tämmöinen oikeudenmukaisuus ja tämmöiset hyvät arvot, niin Ville, avaa vähän niitä. No, meillä on tavoitteena ollut aina semmoinen, että voisiko sanoa tälleen suomalaisittakin, että ei parta pahoille kasva. Sen takia Bearded Villains tekee hyvän tekeväisyyttä ja ollaan Suomessakin oltu muutamassa hankkeessa, mutta koska me ollaan sen verran nuori järjestö, niin ihan isoimpia juttuja ei ole vielä tehty, mutta esimerkiksi syöpäjärjestöjen ja erilaisten tukijärjestöjen kanssa on oltu yhteistyössä tähän mennessä. Samu tosiaan San Franciscosta lähti 2014 ja laajeni sitten muualle maailmaan ja Suomeen tuli viime vuonna. Millä tavalla tämä Suomeen tuli ja perustettiin? Meitä oli muutama kaveri, jotka tai samanhenkisiä, parran puolesta samannäköisiä. Etsimme vähän toisiamme tuolta sosiaalisesta mediasta ja sitten meitä 5 kaveria. 5 kaveria oli sitten, jotka löysimme toisemme ja aloimme tekemään yhteistyötä ja vähän keskustelemaan, mikä tämä asia on ja mistä tästä saa lisää tietoa. Ja oltiin yhteydessä aika paljon tuonne maailmalle sitten Yhdysvaltoihin, Britanniaan, Eurooppaan muualle ja kyseltiin vähän speksejä, että miten tämmöinen homma saadaan tänne käyntiin. Skandinaaviaan oltiin aikaisemmin yritetty tämmöistä omaa chapteria perustaa, mutta se ei oikein lyönyt tulille, kun porukka oli niin etäällään toisistaan. Mutta nyt kun me 5 tällaista toisemme löysimme, niin vuosi sitten keväästä saakka on sitten lähdetty liikenteeseen ja kasvettu aika kovasti. Meitä on semmoinen rontti 50 herrasmiestä tällä hetkellä mukana kuvioissa. Ja Ville on tosiaan Prospect-jäsen, eli sä oot koeajalla. Minkälaista se on? No, varmaan se on ihan samanlaista, kuin Suomessa meillä ei ole hirveän hierarkkista siinä suhteessa tämä toiminta, että kaikki toimii hyvin aktiivisesti siitä merkistä riippumatta. Että vähän semmoinen suomalainen malli, että silloin kun mies on saunassa, niin kyllä siinä kaikki tämmöiset merkit ja laput riisutaan ja ollaan hyvin sama-arvoisia. Onko teillä sitten jotain riittäjää, että vakijäsenille, niin kuin moottoripyöräjengeissä on? No on niitä tai ei, niitä ei varmaan voi paljastaa. Ja sä et varmaan vielä edes tiedä niitä välttämättä kaikki. Niin, en välttämättä tiedä, joo. Samu, tämä on tosiaan tämä hierarkia kuulostaa vähän moottoripyöräjengeiltä, niin onko sieltä otettu tätä ajatusta? No ajatus ei ole meiltä täältä Suomesta. Me ollaan seurattu Bearded Villaincia maailmalta ja voipi olla, että ajatusta on sieltä. Tietysti täytyy nyt tässä kohtaa heti sanoa, että meitä ei niihin kannata moottoripyörä, ei mulla olisi moottoripyörä, eikä me emme ole moottoripyöräporukka. Että me ollaan enemmänkin niin kuin herrasmieskerho ja parakkaiden miesten tämmöinen niin kuin veljeskunta enemmänkin. No okei, siellä on tämmöisiä tiettyjä niin kuin arvoasteikkoja, että on prospect hopefuleja ja on prospekteja ja on membereitä ja niin edespäin. Ja meillä on kapteenit ja meillä on muut. Mutta se ehkä vaan niin kuin osoittaa jonkinlaista asemaa siinä yhteisössä ja tietynlaista marssijärjestystä ja semmoista vastaavaa, että se hierarkia on hyvin paljon löyhempi kuin sitten näissä kenties tämmöisiä, jotka muut käyttävät tämmöisiä samanlaisia järjestelmiä. Ja teillä on myös tämmöisiä groupieita tai tämmöisiä hang-around-membereitä, jotka siellä liepeillä heiluu. Kyllä vaan, joo. Totta kai tämmöinen asia kiinnostaa aina ja herättää mielenkiintoa. Ja on sitten tietysti aina koko joukko väkeä, jotka eivät halua niin kuin meidän toimintaan sinällään osallistua, mutta käyttävät vähän niin kuin tämmöistä hangaroundin statusta sitten sosiaalisessa mediassa, käyttävät hashtagia Bearded Villains olematta kuitenkaan osa meitä ja se on ihan fine meille. Kyllä tämmöinen aina herättää positiivista pöhinää. Ja Samu oli yksi näistä alkuperäisestä 5, jotka lähti tätä tuomaan Suomeen ja missä vaiheessa Ville sä kiinnostuit? Tuossa viime kesänä mä huomasin, että muutama mun ystävistä alkoi käyttää tämmöisiä
hashtagia tuolla sosiaalisessa mediassa ja mä aloin kysellä, että mikä juttu tämä oikein on. Ja täytyy sanoa, että ihan mukava polku ollut itsellä, että kun viime syksynä sitten pääsin mukaan. Ja tässä reilu puoli vuotta, 8 kuukautta suunnilleen on ihmetellyt tätä menoa jo tässä vaiheessa. No mitä te sitten teette? Minkälaista se on se teidän toiminta? No meillä on tästä hyväntekeväisyysaspektista puhuttiin aikaisemmin. Meillä on ihan oma tämmöinen charity-porukka, joka sitten koordinoi niitä. On tietyt miehet, joiden vastuulla on tämä hyväntekeväisyysasioiden niin kuin koordinointi ja jotka sitten niin kuin ottavat yhteyttä erilaisiin järjestöihin ja kehittelevät asioita, että miten tämä voisi hoitaa ja niin edespäin. Sitten toki me tavataan paljon niin kuin ihan saunailtojen muuten viihteen merkeillä, että mä oon tässä viimeisen kuluneen puolen vuoden aikana käynyt useita kertoja tuolla Euroopassa ja meillä oli tässä vasta vappuna semmoinen iso supermeet tuolla Hollannissa, Amsterdamissa. Meitä oli vähän 200 miestä siellä paikalla. Oliko tuossa äsken, nähdään kuvia ruudulta, niin oliko tuossa tuolta miitistä kuvia? Joo, kyllä vain. Joo, minkälaista siellä oli? Se oli aika itse asiassa upeaa. Mä tapasin, meitä oli siellä Amsterdamissa niin 10 maasta, 200 miestä. Toinen toistaan mukavampia ja sieltä jäi positiivisia hyviä. Tämä kuva on juuri sieltä ja siinä on minä keskellä tunnette lippujen välissä ja saksalainen kaveri Tobias siinä mun edessä ja siitä voisin nimetä äkkiä 20 muutakin. Nimeltä ovat tulleet tutuiksi ja puhun paljon tuonne päivittäin puhelimessa ja noiden kundien kanssa ja jos joku tuossa on hieno, tämä oli edelliseltä kerralta Amsterdamista, missä oli sitten tuossa aikaisemmin keväällä, niin tästä jos mä lähden reissuun tuonne mihin tahansa Eurooppaan tai Yhdysvaltoihin, niin mulla on numero aina, mihin mä voin soittaa. Mut poimittiin tuollakin lentokentältä ja ei mun tarvinnut huolehtia mistään, että paikallinen opastaja joku oli mua sitten viemässä ja tuomassa ja kuljettamassa ja semmoinen hyvin lämmin vieraanvaraisuus ja lämmin fiilis kaiken kaikkiaan näistä kundeista ja reissusta on jäänyt. Oletko käynyt vielä reissaamassa tuolla maailmalla vielä näissä tapahtumissa? En näissä tapahtumissa. Mä missasin ton Vapun supermeetin, mutta mä oon käynyt jonkun verran maailmalla tässä muuten ja on ollut yhteydessä eri puolilla veljiin. Ja kyllä on tavannut niin kuin muutamastakin Euroopan maasta. Varmaan saksalaisia ja itävaltalaisia tullut eniten vastaan, mutta seuraavaksi tuossa kun lähden Ranskaan, niin siellä varmaan tulee tavattua väkeä taas. Puhutte tuosta hyväntekeväisyyspuolesta tosiaan, mutta että olette ilmeisesti tehnyt ihan siis vanhuksille ja lapsille, syöpäsairaille lapsille ja kenelle kaikille, minkälaista? Kerro vähän tarkemmin. Joo, niin kuin Ville tuossa mainitsi, me ollaan vielä tosi nuori. Me ollaan niin kuin rekisteröity yhdistys vasta päästy perustamaan tässä ihan hiljattain, jolloin meidän toiminta, kun on niin nuorta, niin ei olla mihinkään suuriin hankkeisiin vielä päästy. Toki tämmöisiä pieniä paikallisia erilaisten tämmöisten niin kuin yhteisöjen kanssa tehtyjä pikkuhankkeita. Ollaan lähdetty vähän talkootouhuihin jonkin lasten tapahtumaan tai on kuskattu sohvaa, tuolia vanhusten käytettäväksi tämmöisiin palvelukoteihin tai muuta vastaavaa. Hyvin tämmöistä pienimuotoista ja tavallaan pienissä ryhmissä siellä täällä tapahtunutta se on ollut tähän asti. Mutta kaiken aikaa tässä kontaktoidaan näitä isompia tahoja ja kehitetään sitä meidän konseptia, että millä me voitaisiin tehdä niin kuin Beardvillais-yhteisönä sitä hyvää, eikä vaan olla jonkun hyvän tekevä. Me osallistuttiin Roosanauha-kampanjaan, kerättiin sinne rahaa, mutta jotta me voitaisiin tehdä sitä omaa juttua, niin se on vielä vähän niin kuin alkutekijöissään. Niinpä. Miten teidän jäseneksi pääsee? Tarviiko olla muuta kuin pitkä parta? Meillä on, no se on lähtökohta, pitää olla pitkä parta, joo. Mutta se parta ei ole se ainut kriteeri. Tuolla maailmalla meitä kutsutaan elite beard men, eli tämmöistä niinku parakkaiden miesten eliittiä. No määrittelee eliittiä, miten se määritellään, mutta totta kai me seurataan, eli meillä on itse asiassa 2-3 skauttia tämmöistä niin kuin jäsenprosessista vastaavaa herrasmiestä, jotka sitten joihinka ottamalla yhteyttä, esimerkiksi meidän Facebook-sivuihin voi ottaa yhteyttä, sinne yleensä tämmöisten jälkeen pölähtää se useampi 10 yhteydenottoa, niin sieltä täytyy sitten vaan erottua joukosta. Niin. Ja sitten täytyy kysellä vähän, että milloin me tapaillaan ja missä me tavataan. Että kyllä niin kuin mies täytyy tavata, kätellä, haistaa ja maistaa ennen kuin siitä voi ottaa selvää, että onko hän kelvollinen sitten jäseneksi. Ville, sä tosiaan sanoit, että sä oot ihan nuorena jo ensimmäistä partaasi kasvatellut, niin millä tavalla tuo parta on osa identiteettiä? Onks? On se aika lailla nykyään jo osa identiteettiä, että jos ajaisin parran pois, niin ei välttämättä tunnistaisi sitä miestä, joka tulee vastaan siinä peilin kautta, mutta tämän kanssa mä oon elänyt, voisiko sanoa, ei nyt ihan tämän mittaisen parran kanssa, mutta kyllä mulla on enemmän vähemmän parta ollut suunnilleen 17-vuotiaasta lähtien. Että
Samoin sä oot toiminut portsarina myöskin aikaisemmin, niin kuinka paljon tuohon partaan ihmiset kiinnittää huomiota arjessa? Kyllä siihen yhä vähemmän kaiken aikaa. Se on niinku tullut jotenkin niinku hyväksytymmäksi osaksi yhteiskuntaa, että sitä ei enää. Ja tietysti kun mä olen, jos mä olen samassa paikassa töissä, niin siihen on kai jo totuttu. Mutta kyllä niitä aina silloin tällöin tulee näitä kysymyksiä, että miksi sä oot kasvattanut tollaisen parran, tai ajan nyt tuo parta pois, tai ei tuo parta sovi sulle. Ja nämä on vähän semmoisia tilanteita, missä niinku tekee mieli sanoa niinku rumastikin, että ei tuo ylipaino sovi sullekaan. Miten naiset suhtautuu teihin, kun he ei pääse teidän jäseneksi? Mä voin vastata tuohon. Naiset suhtautuu meihin yleensä ihan positiivisesti. Ihmiset suhtautuu meihin yleensä ihan positiivisesti. Sinänsä eihän meillä pääsyvaatimuksena ei ole, tai rajoitteena ei ole ikä, sukupuoli, mikään tämmöinen uskonnollinen tai poliittinen näkemys, kunhan parta kasvaa. Mutta Bearded Villainsilla on sisarjärjestö, joka toimii sitten erikseen. Okei. Hyvä. Siitä ehkä sitten seuraavalla kerralla. Kiitos teille. Näin. Kiitoksia. Kiitos.